No niin, hyvää iltaa kaikki linjoilla. Täällä ollaan Pietarsaaren studiossa Concordian tiloissa. Meidän kanssa tätä seuraavaa tuntia tulee viettämään tässä Kari Myllymäki, olen Concordiasta. Ja sitten on mukana kollegoja täällä. Joo, Antoni Hannus, Kristiinan kaupungin elinkeinokeskuksesta. Ja Antti Alasaari, Vaasan seudun kehityksestä. Hyvää iltaa. Niin, kiitoksia, että pääsit tulemaan tänne tänään. Ennen kuin mennään varsinaiseen aiheeseen, niin pari käytännön juttua. Tämä lähetys nauhoitetaan, niin materiaali on sitten myöhemmin myös nähtävissä meidän kotisivuiltamme, siis pohjalaisten kehittämisyhtiöiden kotisivulta tulee löytymään tämä nauhoitus. Ja sitten mennään illan aiheeseen. Avataanpas tästä toi meidän esitys. Niin päästään varsinaiseen asiaan. Kysymykset voi jättää chattiin tai sitten ihan muuten vaan muistatte ja pidätte mielessä. Niin sitten esityksen lopussa niin palataan sitten niihin ja käydään ne läpi. Täällä on tosiaan paikan päällä tänään pohjalaiset kehittämisyhtiöt. Pietarsaaren seutu, Vaasan seutu, Kristiinan kaupunki. Meillä oli tässä ennen tätä lähetystä myös ruotsinkielinen vastaava tilaisuus, niin sieltä oli myös mukana sitten Närpiöltä edustaja. Ja me tehdään kaikki neljä pohjalaista kehittämisyhtiötä, tehdään yhteistyötä näiden omistajanvaihdosasioiden parissa. Tämän hetken fokuksena meillä on etenkin aktivoida mahdollisia ostajia. Meillä on aika paljon yrityksiä myytävänä, mutta näitä ostajia on ollut haasteellisempaa löytää. Myyjät vuorostaan, niitä autamme saamaan sen yrityksen myyntikuntoon. Siellä on usein asioita, mitkä pitää selvittää ja selventää. Niin se on myös osa meidän arkipäivän työtämme. Sitten meillä on Pohjanmaalla, niin kuin varmasti muuallakin Suomessa, on paljon asiakkaita, jotka eivät käytä näitä digitaalisia kanavia. Ja niille me pyritään myöskin muuta kautta tarjoamaan relevanttia tietoa omistajan vaihdoksista. Muun muassa keskustelemalla suoraan asiakkaan kanssa näistä asioista tai sitten tarjoamalla ihan printtimateriaalia vaikkapa, mihin ollaan totuttu. Sitten meitä on paljon omistajanvaihdosasioiden kanssa töitä tekeviä täällä Pohjanmaalla, niin yhteistyö näiden toimijoiden kanssa on sellaista, mitä me halutaan vahvistaa tällä meidän yhteisellä työllä. Paljon meidän työstä tehdään yksilöllisinä palveluina, keskusteluina, sparrauksina, mutta halutaan testata myös uusia kanavia ja mahdollisuuksia. Ja nyt tällä hetkellä on pian tulossa podcasteja, missä keskustellaan asiakkaiden kanssa yrityksen myynnistä ja yrityksen ostamisesta. Eli näitä tulee olemaan kuunneltavana sitten meidän kanavilla pikkuhiljaa. Tän illan aikana tullaan keskittymään tähän seuraavaan kohtaan aika paljon, eli tehdä helppo due diligence-malli. Eli me ollaan tehty tämmöinen tarkistuslista yrityksen ostajalle, sopii myös myyjän käyttöön ja sitä tullaan käymään läpi tämän seuraavan tunnin aikana. Sitten me tuomme esille yritykset, jotka ovat julkisessa myynnissä. Niitä on aika paljon. Niitä löytää monenkin kautta.
Ja me ollaan aika aktiivisesti mukana näissä asioissa. Omistajanvaihdosten tietopakettia valmistellaan ja sitä on saatavilla sitten pikkuhiljaa uusyrityskeskuksista, tilitoimistoista, pankeista, tai ainakin sitä on tarjolla näille toimijoille, että sieltä voi kysästä, että haluaisin tietää enemmän, niin meiltä löytyy sitä tietoa. Ja tämän kautta sitten tavallaan rakennetaan yhteinen tiekartta omistajan vaihdoksille täällä Pohjanmaalla. Et riippumatta missä päin maakuntaa yrityksesi sijaitsee tai ostettava yritys sijaitsee, niin saat aivan yhtä hyvää palvelua kuin mistä muualta Pohjanmaalta. Et yhteistä toimintatapaa tässä rakennetaan. ELY-keskus on meidän kanssa samaa mieltä, että omistajan vaihdos on sellainen asia, joka on hyvin tärkeä. Me tiedetään tutkimusten mukaan noin joka kolmas yritys on vaihtamassa omistajaa tulevan 2-5 vuoden sisällä. Ja kun katsotaan Pohjanmaan näkövinkkelistä, tämä tarkoittaa, että noin 7000 yritystä Pohjanmaalla kaipaa uutta omistajaa tulevan 5 vuoden sisällä. Eli töitä riittää aivan varmasti kaikille toimijoille tällä alalla ja toivottavasti myös löytyy uusi omistaja näille yrityksille, että hyviä yrityksiä täältä löytyy ja hienoja perinteitä täällä on. Niin ELY-keskus on siinä meidän kanssa samaa mieltä, että tämä on sellainen asia, mikä on tärkeä. Niin he rahoittavat nyt meidän toiminnan liittyen näihin omistajanvaihdosasioihin täysin 100-prosenttisesti tämän vuoden huhtikuusta ensi vuoden toukokuun loppuun asti. Eli suuri kiitos ELY-keskukselle, että saadaan keskittyä näihin kysymyksiin. Ja rahoitus siihen on turvattu. Tämä on iso hyöty monelle pohjalaiselle yrittäjälle, että näin pystytään tekemään. Tämä oli lyhyesti tällainen aloituspuhe. Ja nyt mennään sitten tästä päivän varsinaiseen aiheeseen. Ja onkohan niin, että Antti tästä jatkaa? Joo, kiitos. Joo, laadimme tällaisen pelkistetyn yritysostoprosessikaavion, jossa jaettiin tämä yritysosto karkeasti 3 eri tapahtumaan. On valmisteluvaihe, jonka jälkeen kontaktointi- ja tapaamisvaihe ja lopuksi sitten itse toteutusvaihe. Valmisteluun liittyy tämä yritysostokriteerien määrittely ostajan toimesta ja sitten tämä ostokohteiden valinta. Sekä sitten tämän kyseisen yrityksen yrityskohtaisen informaation kerääminen ja sen tiedon analysointi. Kontaktointivaiheessa suositellaan sitten salassapitosopimusta laadittavaksi. Tärkeää on yritystarkastuksen tekeminen sekä ostettavan kohteen arvonmääritys. Toteutusvaiheessa sitten käydään itse kauppaneuvottelut, laaditaan kauppakirjat ja muut siihen liittyvät sopimukset ja allekirjoitus, täytäntöönpano ja jälkityöt esimerkiksi verotuksen osalta. Tämä on tosiaan tällainen niin kuin yksinkertaistettu, mutta tässäkin haluan alleviivata sitä, että prosessissa kannattaa aina hyödyntää asiantuntija-apua. Missä Antti? Tällä prosessikartalla, niin missä on niin kuin suurin haaste, missä on eniten töitä? Monesti ajattelisin, että se on arvonmääritys, mutta itse asiassa arvonmääritykseen oleellisesti liittyy se yritystarkastus, jota tosiaan tulemme käymään. Tämä on sen takia, että niin kuin Kari aiemmin totesi, meillä on jopa meidän alueella tulossa 1000 yrityskauppoja. Kaikille ei välittömästi tai välttämättä ollenkaan löydy ostajaa. Ja tietysti mehän toivotaan, että näin olisi ja me toivotaan, että meidän alueella
erityisesti tämä kohtaanto onnistuisi, niin siksi on hyvä tällaisella tarkistuslistalla luoda edellytykset sille, että hälvennetään ostajan epäluuloja ostokohdetta suhteen. Eli tällaisella riittävällä dokumentoidulla materiaalilla luodaan varmuutta siihen ostokohteeseen, että sen tohtii ostaa ja se heijastuu sitten kauppahintaan toivottavasti. No niin, eli se kohta 4 tuossa, se on se, mihin nyt sitten tänä iltana käydään vähän tarkemmin läpi. Ja sen voi jo tässä vaiheessa todeta, että tämä lista, mitä tullaan käymään läpi, niin se ei ole mitenkään täydellinen. Se on esimerkki, se on yritys nostaa esille asioita, jotka ovat tärkeitä tällaisessa tarkastuksessa. Ja totta on, eli riippuu niin paljon, ostetaanko osakkeet vai liiketoiminta, minkä kokoinen ostettava toiminta on, onko siinä henkilökuntaa. Täysin kattavaa on mahdotonta luoda. Kyllä. Eli mennään varsinaiseen asiaan. Ja tämä lista, mikä nyt tullaan esittämään, niin se tulee myös, tai se löytyy itse asiassakin jo kehittämisyhtiöiden kotisivuilta. Sen voi käydä sieltä lataamassa, eli ei tarvitse nyt kirjoittaa muistiin. Tietysti oppii paremmin, jos kirjoittaa muistiin. Mutta asiasisältö löytyy sitten ihan myöskin sieltä meidän kotisivuilta, että siinä mielessä ei tarvitse kirjoittaa ylös. Eli mennään ihan tuosta, lähdetään yrityksen perustiedoista. Tämä on nyt siis, niin kuin kerroin alussa, niin käydään vähän niin kuin ostajan näkövinkkelistä läpi, mutta tämä pätee ihan yhtä hyvin myyjäänkin, että kerään nämä tiedot johonkin hyvään paikkaan talteen, että sitten kun tulee se myyntihetki, niin sulla on näyttää nämä. Perustiedot. Mitkä ovat yrityksen nimi, osoite ja Y-tunnus? Onko nimi rekisteröity? Ja mitkä ovat mahdolliset muut rekisteriin merkityt, esimerkiksi aputoiminimet tai vastaavanlaiset? Onko yritys arvonlisäverorekisterissä, ennakkoperintärekisterissä ja niin päin pois? Mikä on yrityksen historia? Lyhyesti. Jos on toiminut kauan, niin historiaa on varmaan vaikka kuinka paljon. Mutta jos siitä tekee lyhyen yhteenvedon, niin se on varmaan hyvä tietää tällaiselle henkilölle, joka ei tunne yritystä hyvin. Uusin kaupparekisteriote, aina tärkeä. Etenkin pitkän yrityshistorian aikana tapahtuu paljon muutoksia. Jos on kysymyksessä osakeyhtiö, niin siellä on esimerkiksi hallitus, toimitusjohtaja. Nämä saattaa vaihtua vuosien aikana. Onko nämä nyt sitten rekisteröity kaupparekisteriin, kun on muutokset tapahtunut, vai mikä on siellä se viimeinen virallinen rekisteritieto? Aina kannattaa tarkistaa. Yhtiöjärjestys tai yhtiösopimus, riippuen vähän yritysmuodosta. Jos on toiminiminen, näitä kumpaakaan ei ole, mutta henkilöyhtiöissä ja osakeyhtiöissä on sitten jompikumpi. Mitä siinä sanotaan ja onko se ajan tasalla? Nyt kun tehdään paljon näitä osakeyhtiöitä, sähköisesti perustetaan, niin niille tulee hyvin lyhyt vakiomuotoinen yhtiöjärjestys. Se myös ehkä kannattaa muistaa, että riittääkö se yritykselle. Organisaation ja hallituksen kuvaus. Miltä se näyttää? Ketkä ovat hallituksessa?
ovatko ne hallituksessa vaikkapa sukulaissuhteen ansiosta vai ovatko ne valittu osaamisen perusteella sinne, rahoituksen perusteella, mikä on se tilanne tällä hetkellä. Ja muistakaa se, että mikä on se rekisteröity hallitus. Hallitus ja yhtiökokous, jos ne kokoustaa, niin tulee pöytäkirjoja, joita on säilytettävä. Ja nämä olisi hyvä olla käsillä ainakin nyt parin viime vuoden ajalta. Osakasrekisteri, jos kyseessä on osakeyhtiö ja omistaja on useampi. Etenkin sitten osakassopimus, se on sellainen, mikä joissakin osakeyhtiöissä on se tärkein yhtiön toimintaa ohjaava dokumentti, missä on sovittu kaikki osakkaiden väliset asiat, kuten esimerkiksi hallituksen kokoonpano, kenellä on oikeus valita jäseniä hallitukseen. Onko työntekovelvollisuutta, jaetaanko osinkoa, jos tekee töitä, niin mikä on kohtuullinen palkka osakkaalle ja niin päin pois ja niin päin pois. Mitä tapahtuu, jos tulee riitatilanteita, miten osakkeita voi luovuttaa edelleen, miten osakkeiden lunastus tapahtuu. Kaikki tällaiset voi olla osakassopimuksessa ja se on monesti, jos on sellainen olemassa, sitä ei ole rekisteröity minnekään, mutta se voi olla se tärkein yrityksen toimintaa ohjaava dokumentti. Ja sitten tietysti pitää tietää, että mikä tässä nyt ollaan ostamassa. Ostetaanko osakkeita? Ostetaanko yhtiöosuuksia, ostetaanko liiketoimintaa. Et se nyt on sellainen asia, mitä pitäisi olla selvillä. Yes. Sitten puhutaan vähän omaisuudesta. On tärkeää saada yhteenveto yhtiön omistamista kiinteistöstä. Tässä on lista, että mitä kaikki kiinteistöjä tällä yhtiöllä on. Ja sitten totta kai kiinteistöjen tiedot, lainhuudot ja rasitteet. Ja myöskin kiinteistöjen pohjapiirrokset. Ja löytyykö tontista enää vaita rakennusoikeuksia, että voiko siellä enää rakentaa ja laajentaa. Ja sitten käyttöomaisuus, että onko koneet ja laitteet kunnossa vai pitäisikö investoida paljon siihen, että onko ne nykyaikaisia vai pitäisikö uusia, ostaa uusia koneita ihan. Ja onko liiketoiminnassa paljon omaisuutta, mitä pitää putsata pois. Sekin on iso kysymys, että onko siellä mökkejä, onko siellä golfosakkeita vai onko paljon kassaa vai mikä pitäisi saada pois sieltä, niin niitähän tulee vastaan meke koko ajan, että etenkin osakeyhtiössä on kertynyt paljon tavaraa vuosien aikana ja niitä pitäisi sitten saada pois ja tietoa, että onko mitä on siellä. Ja sitten on myös tärkeää tietää, että onko leasing ja osamaksusopimuksia. Ja omaisuuden rekisteriä se kirjat pitää selvittää. Totta kai. Ja sitten myös luettelovaihto-omaisuudesta, että onko sekin kuranttia. Ja immateriaalioikeudet, patentit, tavaramerkit, niitä on tosi hyvä selvittää. Sitten yksi juttu, mikä tulee tosi paljon enemmän esille, tämä onko kaupassa siirtyviä puhelinnumeroita, sähköpostia, mitä verkkosivut on, kuka hoitaa ne tässä yrityksessä, että onko se ulkopuolinen asiantuntija vai onko se veli, joka hoitaa niitä ja sama sosiaaliset median sivut, että kuka niitä hoitaa, että onko se ammattilainen, onko se joku avainhenkilö. Ja toinen juttu voi myös olla nämä uutiskirjeet, että kuka hoitaa niitä, onko isoja sähköpostilistoja yrityksessä, että sehän voi olla tosi iso juttu, että moni yritys saa kauppoja vaan sähköposti
kautta, että ne lähettää sähköpostilistalle ja yrittää saada myyntiä sen kautta, että se on tosi iso juttu. Että voi olla tuhansia sähköpostilistoja, mitä ei olla hyödynnetty, niin se on tosi tärkeä juttu tietää, että siitä voi saada tosi paljon myyntiä sähköpostilistankin kautta ja muita tämmöisiä sosiaalisen ja digimarkkinoinnin työkaluja on tosi tärkeä selvittää, että mitkä ne on, mistä tulee se myynti. Ja onko omaisuuden hankintaan saatu julkista tukea viimeisten vuoden kolmen aikana, on tosi hyvä selvittää, onko tullut semmoista. Ja ollaanko tehty sitovia tilauksia, jotka eivät vielä näytä se taseessa, että konestoja, koneet, kalustoja ja ynnä muuta. Että kaikki nämä on tosi hyvä selvittää ja saada paperille, että mitkä on olemassa. Ja niin kuin aina sanotaan, että täällä on paljon, mitä pitää selvittää, jos tuntuu, että on vähän liikaa ja ei tiedä, mistä aloittaa, niin käytä asiantuntijaa sekä kiinteistön arvonmäärityksessä että koneiden ja laitteidenkin osalta. Ja sama myös pätee tässä digimarkkinoinnissa, että jos itse ei ole aina niin mukana, niin aina voi pyytää apua asiantuntijoilta. Mulla on tässä, Antoni, sellainen kokemus ehkä vähän, että esimerkiksi tämä omaisuuden arvostaminen ja etenkin jos on pieni yritys kyseessä, niin tuo vaihto-omaisuus voi olla aika keskeinen osa myöskin, kun mennään seuraavaan vaiheeseen tästä tarkistuksesta. Mennään seuraavaan vaiheeseen, eli ruvetaan miettimään jotain hintaa tälle yritykselle. Onko tavallista, että siellä vaihto-omaisuudessa on niin sanotusti epäkuranttia, eli vanhaa tavaraa? On kyllä tosi tavallista, että siellä on paljon vanhaa tavaraa. Kyllä niin voi sanoa, että usein tulee vastaan. Kyllä. Että vuonna 2007 hankitut suksien voiteet, niin ne on vielä arvostettu täyteen hintaan. Tai vanhat autojen varaosat, niin voi olla hankalampia myydä sitten. Niin, kyllä. Joo, ja sitä voi sanoa, että uudessa modernissa yrityksessä ei voi olla paljon muuta kuin verkkosivuja ja uutiskirja, että koko omaisuus on vaan niin kuin digitaalista, että sekin on hyvä miettiä, että se riippuu vaan tosi paljon yrityksen toimialasta ja miten yritys on rakennettu, että mitä on ne omaisuuden tärkeät jutut. Kyllä. Joo, sitten henkilöstön kohdalla tietysti tarvitaan lista, onko välijohtajia, omistajia, ketkä on todellisuudessa näitä avainhenkilöitä ja tietysti siinä kauppateknisesti jatkossa tulee tärkeäksi miettiä, että mitenkä nämä avainhenkilöt niin kuin sitoutetaan jatkamaan siinä toiminnassa, ettei niin kuin pahimmassa tilanteessa he hetken päästä ole teidän kilpailijoita. Ja luettelo työntekijöistä. Nyt kun ollaan viime vuosina huomattu, että koko ajan enemmän eri aloilla on puutetta osaavasta henkilökunnasta, on selvästi yrityskauppojen määrä lisääntynyt, jossa ostetaan nimenomaan henkilöstöä. Totta kai, niin kuin ennenkin, ostetaan asiakkuuksia, markkinaosuutta, mutta henkilöstön rooli yrityskauppojen kohteena on koko ajan kasvussa ja siksi on tärkeää, että tämä on hyvin selvillä ostotilanteessa. Sitten tarvitaan tiedot palkoista ja muista eduista. Tässä on otettu pelkästään osinkotuloa monesti, jos yrittäjä on pitkään toiminut ja vakavarainen, niin on voinut tai on kenties jo siirtynyt eläkkeelle, niin nostaa pelkää osinkoa eikä ollekaan käypää palkkaa. Ja tämähän pitää sitten aikanaan arvonmäärityksessä oikaista. Työsopimukset, onko ajan tasalla? Onko mahdollisesti johtajasopimuksia, mitä TESiä alalla käytetään? Hyvä on käydä läpi, onko työtapaturmia ja sairauspoissaoloja viimeisten 3 vuoden aikana, koska sitten jos osakekaupassa osakkeet ostetaan, niin se vastuu yleensä siirtyy uudelle omistajalle. Onko muita työsuojeluasioita ja esimerkiksi tarkastusraportit mahdolliset, on hyvä käydä läpi.
ja sitten myös hallituksen palkkia. Viimeisen 2 vuoden aikana onko ollut irtisanoutumisia tai irtisanomisia ja mitkä nämä syyt on ollut? Onko ollut YT-neuvotteluja viimeisen 3 vuoden aikana tai kenties jopa oikeusprosesseja, jotka on vireillä? Koska vaikka kauppasopimuksessa pyritään tätäkin asiaa sälyttämään edelliselle omistajalle, käytäntö monesti on se, että uusi omistaja on se, joka loppuviimein sitten vastaa myös luonnollisesti yhtiön, omistamansa yhtiön historiasta. Onko käynnissä olevia rekrytointiprosesseja? Myös eläkevakuutusyhtiöltä tulee ottaa todistus näistä maksetuista lakisääteisistä eläkkeistä. Ja onko yhtiöllä työntekijöitä, jotka on nyt pidemmällä sairauslomalla tai vanhempainvapaalla? Ja yhä enemmän suomalaisissa joudumme kiinnittämään huomiota tähän ikärakenteeseen, mikä yhtiössä on, ja juuri tähän avainhenkilön pysyvyyteen yhtiössä. Avainhenkilöhän voi monesti olla sellainen, joka ei sinänsä näy missään virallisissa organisaatiokaavioissa, mutta on sellainen, joka on paljoltikin sen yrityksen menestyksen takana. Kyllä, juuri näin. Ja tietysti on aivan kriittistä, että nämä saadaan sitoutettua jatkamaan siinä toiminnassa. Kyllä. Onko joku hyvä tapa saada niitä pidettyä? No on. Vakuutusyhtiöllä on niitä erilaisia järjestelmiä. Totta kai palkkausjärjestelyissä voidaan ottaa huomioon mahdollisuuksien mukaan. Tietysti voidaan miettiä, että olisiko sitouttamalla osa omistajaksi tällainen henkilö. Löytyykö kaikki nämä dokumentit yleensä niin kuin paperimuodossa tai onko kaikilla kirjalliset työsopimukset nykyään? Voi kun saisi sanottua, että kyllä on, mutta kyllä se näin on, että yleensä näin, että mitä pienempi yritys, niin sitä vähemmin sieltä löytyy dokumentoituja sopimuksia. Näin on, mutta tulisi saattaa ajan tasalle ja vaikka sillä logiikalla, että myyjä ajattelisi, että tämä on niitä asioita, jotka sitten nostavat sitä oman yrityksen arvoa, kun kaikki on paperilla. Kyllä, kiitos Antti. Jatketaan. Kaupallinen materiaali. Nyt on aika pitkä lista tästä kohdasta. Mennään kohta kohdalta läpi. Mitkä ovat nämä merkittävimmät asiakkaat ja kuinka iso prosenttiosuus niillä on yrityksen myynnistä? Ja ei nyt tarvitse tässä ihan nippelitasolle mennä, mutta et nyt olisi, jos on isoja asiakkaita, jotka kattaa yhteensä 50% myynnistä vaikkapa, niin kyllä ne on sellaisia merkittäviä asiakkaita, joita pitäisi saada tällaiseen listaan mukaan. Sitten kun asiakkaan osuus myynnistä on niin kuin prosentin parin luokkaa, niin sitten ei ehkä enää puhuta merkittävästä välttämättä asiakkaasta. No kyllä 2% voi olla aika paljon. Saadaanko yhteenveto menetetyistä merkittävistä asiakkaista? Ja myöskin uusista asiakkaista parin vuoden ajalta, niin se olisi todella hyvä. On hyvä, miksi halutaan tietää menetetyt asiakkaat. No, voi olla, että tämä asiakkaan menettäminen johtuu jostain syystä, johon tämä ostaja voi löytää ratkaisun, että saadaan se asiakas takaisin, että nykyinen omistaja on ehkä tehnyt strategisia linjauksia tai ei ollut aikaa tai ei ole jaksanut hoitaa näitä asiakkuuksia ja asiakas on sitten valinnut lähteä jonkun toisen firman asiakkaaksi. Niin ehkä tämä uusi mahdollinen ostaja haluaisi tehdä korjausliikkeen tässä, niin sen vuoksi olisi hyvä tietää
ketkä ovat olleet meidän asiakkaat, mutta eivät enää ole. Onko asiakkaita, jolle on myönnetty erityisehtoja? Voi olla, että on pitkiä asiakkuuksia, joihin on vuoden jälkeen tullut tällaisia vaikkapa vuosialennuksia tai muita tällaisia bonuksia, ja niitä ei ole välttämättä aina muistettu edes kirjata mihinkään, vaan ne hoidetaan sitten joulukuussa kuntoon. Että tällaiset asiat on aina hyvä käydä läpi. Mitkä ovat jälleenmyyjät? Niiden lista, meidän tuote tai palvelu, hinnastot, niitä tutkitaan. Onko markkinointimateriaalia? Onko kyseessä yritys, jonka on täytynyt markkinoida itseään saadakseen myyntiä? Silloin tällaista varmaan löytyy. Mutta voi myös olla kysymyksessä yritys, joka on niin onnekkaassa asemassa, että ne tilaukset vaan tulee sieltä, eikä tarvitse paljon markkinoida. Että sähköpostista kilahtaa tilaukset kerran pari viikossa ja sitten tehdään. Ja ei sen enempää tarvitse markkinoida. Hommat pyörii. Mutta kannattaa käydä läpi, minkälaista markkinointimateriaalia, mihin tarpeisiin on käytetty. Millaisia myyntisopimuksia, markkinointisopimuksia löytyy yrityksestä? Asiakasreklamaatiot 3 viime vuoden ajalta, onko niitä nyt ensinnäkin ollut? Onko niitä seurattu? Ja kuinka niitä on käsitelty? Ja mikä oli lopputulema siitä? Oliko asiakas tyytyväinen? Ja ennen kaikkea, ollaanko tartuttu siihen asiaan, mikä johti siihen reklamaatioon, ettei se sama asia toistu? Se on ehkä yksi tärkeimpiä, kun tuota pohditaan. Mitkä ovat tärkeimmät kilpailijat? Jos olet niin onnekas, että olet alalla, missä ei ole kilpailijoita, niin sitten tämä on ihan turha miettiä, mutta yleensä et ole. Siellä on kilpailijoita, ne on jostain syystä meillä kovia kilpailijoita. Mitkä ovat ne tärkeimmät? Löytyykö yrityssalaisuuksia? Niin kun yleensä kun tämä yritystarkistuslista käydään läpi, niin on jo salassapitosopimus allekirjoitettu. Niin sen takia näitä voi tuoda esille tässä läpikäynnissä, eli yrityssalaisuudet, onko esimerkiksi reseptejä, jos on nyt vaikkapa leipomo, niin tämä voisi olla sellainen, mutta myös niin kuin muutenkin tuotantoteollisuudessa, niin tuotereseptit, mistä komponenteista tuotteet koostuu ja niin päin pois, ne voi olla sellaisia yrityssalaisuuksia. Mikä on se tuotesisältö, mikä on valmistusprosessi, tämän tyyppiset kysymykset? Mieleen vielä siitä markkinointimateriaalia, että nykyään on tosi tärkeää myös selvittää, että mikä on tämän yrityksen arvomaailma ja brändäys, että miten ne brändää itseensä markkinoilla, ja se arvomaailma muuttuu tärkeämmäksi ja tärkeämmäksi koko ajan. Kyllä, pitää paikkansa. Hyvä huomio. Lisää tästä kaupallisesta materiaalista. Mitkä ovat meidän tavarantoimittajat, palveluntoimittajat? Onko meillä kirjallisia sopimuksia niiden kanssa? Onko ne suullisia? Liittyykö meidän toimintaan jotain ISO-sertifikaatteja, ympäristösertifikaatteja, muita vastaavia? Tehdäänkö työtä Lean-ajatusmallin mukaisesti? Onko meillä siitä jonkunlaista dokumentaatiota? Nämä asiat on hyvä käydä läpi. Mitkä ovat yhtiön tuoreimmat liiketoimintasuunnitelmat ja strategiat? Ja mikä on ollut tilanne, kun niitä on tehty? Onko ne ajan tasalla?
Nyt esimerkiksi tällä hetkellä ollaan tilanteessa, missä vuosi sitten tehdyt suunnitelmat ja strategiat saattavat olla tänä päivänä auttamattomasti niin sanotusti vanhoja, että eivät enää päde. Ympäristö on muuttunut liian paljon vuodessa. Onko tulossa lainsäädännöllisiä muutoksia, teknisiä muutoksia, jotka vaikuttavat yrityksen liiketoimintaan? Nyt oli uutisissa, että vuonna 2035 niin ei tehdä enää polttomoottoriautoja. Jos olen alalla, joka valmistaa polttomoottoriautoihin komponentteja, niin tämä on sellainen, pikkuhiljaa tulee olemaan lainsäädännöllinen muutos, joka vaikuttaa vahvastikin minun toimintaani. Mikä on tuotantoprosessi lyhyesti kuvattuna? Mikä on tuotantokapasiteetti ja käyttöaste? Ja kuinka esimerkiksi tänä päivänä hyödynnetään yöt tuotantoon? Sähkö on nyt yöllä edullista. Osataanko hyödyntää sitä? Millaiset käyttöasteet on yrityksessä ja sen koneistossa? Mitkä ovat voimassa olevat asiakkaille annetut tarjoukset? Hyvä käydä läpi. Ja sitten tutkimus- ja kehitysprojektit, missä yritys on ollut mukana tai itse tekee, niin millaiset ne ovat olleet, mitkä ovat olleet lopputulokset, miksi ollaan niihin menty mukaan. Liittyykö liiketoimintaan lupia? Voi olla koskien ympäristöä tai hygieniaa tai ihan kaikenlaisia lupia. Löytyy erityyppisiin liiketoimintoihin, niin missä ne ovat? Onko ne kunnossa? Ja viimeisenä kohtana tässä kaupallisessa materiaalissa meillä on toi yhtiön aliurakoitsijat, että onko tällaisia, joiden kanssa on sovittu jotain ja onko sellainen luottolista olemassa, niin sitä olisi hyvä löytää. Mm. Ja sitten jatketaan seuraavaan kohtaan. Ja tämä on varmaan, Antoni, varmaan se kohta, mikä aika monella on nyt ensinnä ja ehkä myöskin ainoana mielessä, kun puhutaan yrityksen tarkastuksesta ja mitä käydään läpi, niin mutta tämä nyt on vain osa meidän listaa. Joo, eli talous ja rahoitus, että siellä on hyvä saada täydelliset tilinpäätökset, ne pitkät versiot 3 viime vuoden ajalta. Sekä jos kuluvaa tilikautta on mennyt yli 3 kuukautta, myös välitilinpäätös on tosi hyvä saada mukaan sinne. Ja onko tullut muutoksia kirjanpitokäytännöissä viimeisten 3 vuoden aikana, on myös hyvä selvittää. Ja sitten myös budjetti ja ennusteet perusteleineen, että hyvä perustella, että mikä on ennusteet tulevaisuutta varten. Kassavirtalaskelma on hyvä saada selville ja selvittää, että mitä se on. Ja sen pitää huomioida mahdollisen sesongin vaikutus, että sesongin voi olla tai se songin vaikutus voi olla tosi iso vaikutus kassavirtaan. Ja sitten onko lähitulevaisuuden budjetoitu investointimenoja tai tämän kuluvan vuoden aikana, on tosi hyvä selvittää, mitkä ne ovat. Ja onko ollut merkittäviä investointeja 3 viimeksi kuluneen tilikauden aikana. Ja myös luettelo yrityksen veloista ja sopimukset. Ja sitten myös totta kai yrityksen myöntämät lainat pitää saada paperille, että mitä ne on. Ja onko yritys saanut tukea valtiolta, on pakko selvittää, että esimerkiksi de minimis kiintiö, että onko se täyttynyt. Ja myyntisaamiset, onko niitä ja ovatko ne edelleen kurantteja. Ja myös luettelo kaikista muista saamisista pitää saada paperille. Tuli mieleen tässä, että tietysti luettelo yrityksen veloista, mutta kyllähän tänä aikana huomio kiinnittyy myös siihen
politiikkaan, eli että mitä nämä lainasopimukset sitten pitää sisällään, niin kannattaa kyllä tutustua siihen pienelläkin painokohteiden aiheet, mitkä ne ovat. Kyllä. Hyvä huomio. Onko tällaista, että yritykset myöntää lainoja? No kyllä omistajalle itselleen, ei oikeastaan ulkopuolisille, mutta tulee aika usein vastaan puolin ja toisin. Yrittäjä lainaa yhtiölle, mutta kyllä tulee myös niin, että yhtiö lainaa yrittäjälle, tai jos on konserniyhtiö, että on tytäryhtiöitä, niin siinä kyllä käydään aika usein lainoitusta. Kyllä. Mm. Toisella on kassa kunnossa ja toisella ei, niin. Kyllä. Mm. Mm. Ja tietysti niin kuin myyjänhän pitäisi olla aina valmis myymään yhtiö tavallaan, että se pitää myyntikunnossa, niin kyllä tuo, niin kuin, jos yhtiö tekee hyvää tulosta, niin onhan se paljon houkuttelevampi ostokohde. Että kyllä tämä talous on niin kuin kyllä sillä lailla hyvin luonnollinen kohde tarkistaa. Mm-hmm. Kyllä. Kyllä. Ja sehän pitää muistaa tässä, kun puhutaan tästä taloudellisesta rahoituksesta, että paljon tulee asioita tässä meidän listassa esille, jotka saattaa sitten, jos tekee arvonmäärityksen, niin saattaa johtaa siihen, että näihin esitettyihin tilinpäätöksiin pitää siinä arvonmääritysvaiheessa tehdä korjauksia. Kyllä. Juuri näin. Sopimuksista. On, tietysti tarvitaan nämä tärkeimmät asiakassopimukset ja niihin liittyvät toimitusehdot, niin kuin aiemmin puhuttiin, niin siellä voi olla esimerkiksi, voin kuvitella, että rahtien hinnat on noussut paljon ja jos ne on kovin pitkiä sopimuksia, niin ei välttämättä se ole ottanut tarpeeksi huomioon nyt laukkaavaa inflaatiota. Samoin myös ostosopimukset, että hyvillä ostosopimuksilla on arvoa. Yhteistyösopimukset luonnollisesti myös on hyvä olla paperilla, mitä on sovittu. Usein se on valitettavasti näin, että ne on yrittäjän itsensä päässä ja yleensähän ne hyvin niin toimii, mutta sitten kun omistus vaihtuu, niin niiden todeksi näyttäminen ilman, että se on paperilla, on kyllä haastava. Sopimukset alihankkijoiden kanssa. Sitten nämä aiemmin mainitsemani rahti- ja kuljetussopimukset sekä takuusopimukset. No, inflaatiosta, korhonneista, energian hinnoista ja rakentamisen kustannusnoususta johtuen, niin tämä vuokrasopimus on kyllä tullut koko ajan enemmän tärkeäksi, että vielä kun on ollut tätä korona-aikaa, niin yhtiöt on voinut saada vuokranantajalta aika suuriakin huojennuksia vuokriinsa, että kun sitten katsotaan sitä yhtiön tulosta, niin siellä voi ollakin aika kova vuokran nosto jatkossa edessä, että tähän tulee kyllä hyvin perehtyä. Mutta myös sillä lailla, että jos siellä on sisällä paljon vuokravakuusrahaa, eli siellä voi olla myös erittäin hyviä vuokrasopimuksia sitten ja sisältää paljonkin. Työterveydenhuoltosopimukset henkilökunnan osalta, myös onko yhtiöllä salassapitosopimuksia, laina-, rahoitus-, takaussopimuksia, jotain eläkesopimuksia. Kaikki vakuutussopimukset tulee käydä läpi ja tietojärjestelmiä koskevat sopimukset. No Antti, jos minä nyt olen yrittäjänä, hoidan nämä sopimukset niin kuin paljon pohjalaiset tekevätkin, eli suullisesti ja kättä päälle, ja sitten pitäisi yhtäkkiä saada nämä paperille, niin miten ihmeessä mä hoidan sen? Se on hyvä kysymys, ja sanotaan näin, että yrityskaupassa se on niin kuin peukalosääntönä, voi ajatella, että noin 80% asiakkuuksista siirtyy uudelle yrittäjälle. Että, mutta sopimuksiin tietysti me koitetaan kuroa se sinne lähemmäksi 100. Mutta onhan siinä kynnys. Sulla on kymmeniä vuosia jatkunut asiakassuhde ja mennä sitten, että viittisikö laittaa paperille. Niin. Tulee kysymys, oletko sä lopettamassa? Ja sitten jos ei sitä vielä haluttaisi paljastaa, niin sitten pitää laittaa jonkun yritysneuvojan syyksi.
Niin, että vahvistetaanko nyt vielä paperit, se mikä sovittiin 15 vuotta sitten. Niin, kyllä. Kyllä. Mut tässä yleensä varmaan niin kuin pyydetään apua vaikkapa juristilta. Tai... Kyllä nimenomaan sopimusasiassa ehdottomasti kannattaa ostaa asiantuntijapalvelua. Se kyllä maksaa itsensä takaisin. Okei, mennään listaa eteenpäin ja sitten tullaan kohtaan oikeudelliset asiat ja ympäristöasiat. Jos on tiedossa olevia riita-asioita, niin niistä olisi kyllä hyvä saada selvää tietoa, että on tällaista meneillään. Tämä voi liittyä henkilöstöön, asiakkaisiin, toimittajiin, ympäristöön tai vaikkapa johonkin immateriaalioikeuteen, kuten patentti. Onko olemassa yhtiötä koskevia oikeudellisia päätöksiä tai sovintosopimuksia, jotka eivät ehkä vielä eivät ole astuneet voimaan, mutta on periaatteessa sovittu jo asiat. Sellaiset voi olla, tai sellaiset, mitkä on jo voimassa, mutta vaikuttavat edelleenkin yrityksen toimintaan. Niin niitä olisi hyvä saada selville. Mitkä luvat yritys tarvii tähän toimintaan? Onko esimerkiksi luvanvarainen toiminta? Niin silloin tietysti lupa toimia pitää olla pelkästään sen lainsäädännön vuoksi. Tämä voi koskea vaikkapa liikenteeseen liittyvää yrittämistä tai jotain sen tyyppistä sairaala- tai sairaanhoitopuolella. Myöskin näitä lupia aika usein tarvitaan tällaiset UKO-aine. Ympäristölupia, onko meillä sellaisia, mitkä liittyy meidän toimintaan? Sitten ehkäpä ravintolat ja tämän tyyppiset kahvilat, niillä voi olla tällaisia musiikkilupia, mitkä pitää olla. Valvira yleensä valvoo esimerkiksi elintarvikepuolta ja sairaanhoitopuolta. Niillä on sen tyyppistä luvan valvontaa. Mitkä ovat mahdolliset vakuutustapahtumat 3 viime vuoden ajalta? Miksi niitä on tullut ja onko niin, että niitä voi ennalta ehkäistää katsomalla, mitä silloin tapahtui ja tehdään nyt asiat toisin. Ja ovatko ne vaikuttaneet sitten vaikkapa vakuutusten maksuihin ja niin edelleen. Liittyykö meidän toimintaan ympäristöriskejä? Tulee selvittää. Et jos ostan yhtiön, niin tuleeko siinä sen mukana selviä ympäristöriskejä? Esimerkiksi jos ostaa polttoainejakeluaseman, niin ainakin nyt maaperätutkimus pitäisi tehdä, että tietää, että onko siellä riskejä, että maa-aines on saastunutta esimerkiksi. Onko yhtiössä huomioitu kestävän kehityksen periaatteet? Miten? Tämä on sellainen, mikä tulee enemmän ja enemmän. GDPR, jos yrityksessä käsitellään henkilötietoja, niin miten niiden asiat on hoidettu? Onko ne suojeltu tarpeeksi hyvin ja onko kerrottu asiakkaille, miten henkilötietoja käsitellään. Tämä on suht tuore kuitenkin tämä GDPR. Ei se nyt niin monta vuotta ollut välttämättä, että tämä voi tulla jollekin yllätyksenä. Sitten mielenkiintoinen, että mitä yrityksestä kirjoitetaan netissä ja somessa.
Kun kilpaillaan asiakkaista ja työntekijöistä, niin yrityskuva on tänä päivänä entistäkin tärkeämpi. Siinä voi saada paljonkin mielenkiintoista tietoa, kun käy tarkistamassa eri kanavilta, että onko yritys tai yrittäjä mainittu ja mitä tästä sanotaan. Todellakin mielenkiintoista ja tärkeää. Just tämä yrityskuva muuttuu vielä entistä tärkeämmäksi. Yhdysvalloissa on nykyään jopa niin kuin arvostelu ja paikkoja, missä arvostellaan niin kuin yritystyön paikkana ja ihan kaikesta palkasta ja viihtyvyydestä ja kaikki siellä arvostellaan. Että se muuttuu entistä tärkeämmäksi, että mikä yrityskuva on ja miten susta sanotaan ja puhutaan. Ympäristöasiat muutenkin, pankit rupeaa luottoluokittelemaan hiilijalanjäljen perusteella, halutaan tiettyjä yhtiöitä suosia, niin se näkyy ihan rahoituksen saatavuudessa ja rahan hinnassa. Ja sama kestävyyssuunnitelma, että välillä voi olla, että jos sulla ei ole suunnitelmaa, niin et saa tehdä tarjousta tietyistä hankkeista. Mennään eteenpäin. Anthony jatkaa. Joo, eli vakuutukset ja tietojärjestelmä. Että henkilöstön vakuutukset on tosi tärkeä asioita, että niitä pitää selvittää, että mikä on tilanne tällä hetkellä vakuutuksien kanssa. Ja myös lista kaikista muista vakuutuksista, että onko minkälaisia vakuutuksia, jos tuotantoon tulee seisokkeja ja ynnä muuta, että kaikki pitää selvittää. Myös yhteenvetotoiminnassa käytettävistä tietokoneista, puhelimista ja tietokoneohjelmista, mitkä ne on, mitä ne maksaa ja onko ne ostettu vai onko ne liisattu, vuokrattu ja kaikkea ynnä muuta. Ja onko yhtiön tietoturva järjestetty, se on tärkeämpi ja tärkeämpi joka päivä. Luetaan tietomurtoista ja että on tosi tärkeää selvittää ja mikä on yrityksen tietoturva, ettei tule vuotoja ja kun usein käsitellään materiaalia, joka ei saisi leviä. Onko ulkoistetuita tietojärjestelmiä, että onko kalliita tuommoisia CRM-järjestelmiä vai tuotantojärjestelmiä, mitä ne maksaa kuussa, onko ne ostettuja vai just liisattuja ja kuinka pitkiä sopimuksia niistä ollaan tehty ja näin eteenpäin. Ja kuka on yhtiössä ne vastaavat henkilöt näistä tietojärjestelmissä, että onko ne ihmiset jäämässä yritykseen pitkään aikaan vai onko ne ihmisiä, jotka menossa eläkkeelle tai onko ne kuinka avainhenkilöitä tässä yrityksessä on hyvä selvittää, että ketkä on vastuussa kaikista järjestelmistä ja ketkä omistaa sitä hiljaista tietoa kaikista tietojärjestelmistä ja ohjelmista, että yleensä ne, jotka käyttää sitä, niin ne on semmoisia hiljaisia, tietäviä ihmisiä, jotka auttaa kaikki muut siinä yrityksessä. Ne on tärkeitä ihmisiä, jotka auttaa kaikki firman pikkuongelmat tietokoneiden ja tietojärjestelmien kanssa. Tässä on tullut yllätyksiäkin joskus, että on näitä tietojärjestelmiä, ohjelmistoja, niin sopimuksessa on niin, että ne ei hyväksy sen siirtämistä sitten eteenpäin, vaan näitä lisenssejä pitää ostaa uudestaan. Ne voi olla aika kalliit. Kyllä. Toi muutenkin toi puheen ollen tuo mieleen, että muutenkin niin sopimuksissa, kun niitä käy läpi, niin olla tarkkana, että ovatko ne siirrettävissä. Moni sopimus on kytköksissä siihen Y-tunnukseen. Ja jos Y-tunnus ei tule kaupassa mukana, niin sitten pitää katsoa ne sopimukset. No niin, se oli sellainen detaljitieto. Sitten vielä veroasioista, eli on hyvä tutustua 3 edelliseltä tilikaudelta veroilmoituksiin ja tietysti verotuksesta annettuihin päätöksiin. Otettava verovelkatodistus ja sitten mahdolliset verottajan ennakkopäätökset, niihin on hyvä tutustua. Veroriskeistä on hyvä olla selvillä ja sitten jos verottaja on tehnyt tarkastuksen, niin tällaisista tarkastuksista tulisi sitten saada raportti.
Ja verotuksesta oikeastaan vielä sanoisin sen, että monesti tällaisista yritysjärjestelyistä niin ehdottomasti suositellaan, että kannattaa hakea ennakkopäätöstä. Niin, siitä kaupan tekotilanteesta. Niin. Kyllä, kaupassa sitten. Kyllä. No niin, siinä taisi olla meidän listan asiat tiivistettynä ja tästä löytyy meidän yhteystiedot, ne löytyy myöskin meidän pohjalaisten kehittämisyhtiöiden kotisivuilla, riippuen nyt missä päin Pohjanmaata toimit, niin valitset sieltä sopivan ja ole yhteydessä meihin, niin voidaan jutella lisää tästä aiheesta. Ja nyt mä otan tuon esityksen pois. Joo, oikeastaan näiden materiaalien lisäksi niin suosittelen lämpimästi meidän kaikkien yhtiöiden kotisivuilta löytyy ostajan, myyjän, luopujan ja jatkajan oppaa. Kyllä. Niitä on hyvä käydä lataamassa, jos mihin rooliin nyt itse sovit, niin siihen löytyy sopiva opas. Ja vielä ei voi tarpeeksi paljon painottaa tätä. Tämä lista ei ole mikään täydellinen lista. Monella, joka toimii omistajanvaihdosasioissa, on oma tällainen tarkistuslista. Me ollaan yritetty kerätä tästä yksi malli ja sen voi käyttää. Sen voi täydentää, siitä voi karsia. Nämä keissit ovat usein niin erilaisia, että sama malli ei sovi joka paikkaan. Ja sitten esimerkiksi onko kysymyksessä tuotantoyritys vai onko kysymyksessä palveluyritys. Se vaikuttaa tähän tilanteeseen. Joo, ehdottomasti, että jos on esimerkiksi myyjä, joka hyödyntää tätä listaa, niin ei pelästy sitä, että eihän mun yhtiössä tällaisia ole olemassa. Kootaan niiltä osin, kun dokumentteja on toimitettavissa. Kyllä. Ja tämmöinen lista voi tuntua vaikealta, mutta asiantuntija-apu aina on saatavilla ja kannattaa hankkia siihen, mihin ei ole itse se vastaus. Kyllä. No niin. Nyt olisi varmaan aika kysyä sitten, että onko meillä kysymyksiä, onko osallistujille tullut kysymyksiä koskien näitä asioita, mistä ollaan nyt tämän viimeisen tunnin aikana puhuttu. Niin nyt on sen ei aina vielä ole tullut mitään kysymyksiä, mutta mä voisin kysyä sellaista asiaa, että jos on myymässä yritystä, että miten paljon tästä on sitten hyötyä tästä tarkistuslistasta, että onko se niin kuin käypä myöskin heille, jotka on myymässä, eikä vaan ostajille. Antti on hyvä mies vastaamaan tähän. Joo, ilman muuta on hyötyä, eli niin kuin siinä aika lailla alussa sanoin, että kun ostaja ostaa yhtiötä, niin hän vähentää kauppahinnasta kaikki epävarmuudet pois, ja tässä on nyt sitten se niin kuin myyjällä mahdollisuus dokumentoidusti osoittaa se, että tavallaan ei ole niitä epäselvyyksiä, vaan kaikki on niin kuin siinä valmissa paketissa ja se sitten helpottaa tietysti myös aikanaan rahoituksen hankintaa ostajalle, että on niin kuin kaikki valmiina näyttää, että ja suunnitelmat myös, kun puhuttiin aiemmin suunnitelmat ja strategiat, että olisi hyvä olla ajan tasalla, koska silloin niin kuin ostaja näkee, että myös että mitä se nykyinen yrittäjä on ajatellut sille yhtiölle tulevaisuutta ja on sitä drivea loppuun asti ja sitten tietysti rahoittaja kiinnostaa ne suunnitelmat. Joo, se on hyvä mahdollisuus näyttää, että tämä yritys on hoidettu hyvin. Kaikki asiat on kunnossa ja dokumentoitu eli yritys on myyntikunnossa. Kiitos. Sitten on toinen kysymys on tullut, että kumpi on parempi tapa kerätä kaikki sähköisessä muodossa vai tulostella paperilla ja laittaa mappiin? Anthony, mitä sanot?
Ja se riippuu paljon, mutta kyllä mä sanoisin, että digitaalisesti on hyvä olla, sitten ne on aina tallella, mutta joille ihmisille on myös kiva lukea paperimuodossa, että sanoisin ainakin digitaalisesti, mutta tarvittaessa myös niin kuin paperitse. Ainakin se on mun näkökulma. Mutta. Mä luulen, että se on helpompi myös pitää päivitettynä se digitaalinen versio. Olen samaa mieltä, että etenkin sellaiset päivitystä tarvitsevat niin digimuodossa. Mm. Mut pääasia, että nämä tiedot löytyy. Kyllä, juuri näin. Mm. Kyllä. Kyllä. Ja sitten kauanko sitten kannattaa varata aikaa kaikkien näiden tiedostojen ja tietojen keräämiseen? No parhaimmassa maailmassa niin ei yhtään, koska se on sujunut jo sen varsinaisen toiminnan yhteydessä, että aina kun ollaan sovittu asiakkaan kanssa jostain, niin ollaan tehty kirjallinen sopimus ja se löytyy meidän sopimusmapista. Se on jatkuvan työn alla. Niin. Mm. Mutta tiedetään toki, että näin ei aina ole. Että tulee tilanteita, jolloin tämä tulee vähän yllätyksenä, että joku kysyy tällaista tietoa, niin kyllä siihen voi mennä viikkoja tällaisen aineiston keräämiseen, etenkin jos täytyy ruveta tekemään takautuvasti kirjallisia sopimuksia asiakkaiden tai toimittajien kanssa, joiden kanssa on tehnyt esimerkiksi 15 vuotta jo kauppaa. Mut pitää niin perinpohjaisesti lähteä tekemään niin viikkoja tai jopa kuukausia. Mm. Ei toki tehokasta työaikaa, mutta niin kun katsoo kalenteriaikaa. Niin. Joo. Ja taas mennään siihen vähän, että toimiala ja koko, että jos on yhden miehen yritys, selkeä toimiala, eihän siihen aivan hirvittävästi saisi käyttää paukkuja. Toisaalta, mistä muusta työstä yrittäjä saa itselleen yhtä hyvän tuntihinnan, kun jos toteutunut kauppahinta on korkeampi. Mm. Kyllä, näin on. Jos ei ole muita kysymyksiä, niin me ollaan jo vähän menty jo yli sen meidän tunnin, mutta haluan kuitenkin lopuksi muistuttaa, ensinnäkin kiittää kaikkia osallistujia, että olitte mukana tänä iltana. Ja muistutuksena, että meillä jatkuu tämä webinaarisarja liittyen yrityskauppoihin, omistajanvaihdoksiin. 28. päivä marraskuuta on vuorossa seuraava osa, ja silloin puhutaan yrityskaupan rahoittamisesta. Meillä on mukana silloin pankin edustajia ja Finveran edustajia, ja niiden kanssa käydään sitten läpi, että kuinka pystytään rahoittamaan yrityskauppaa. Toivottavasti aihe kiinnostaa teitä ja tulette silloinkin myös mukaan linjoille. Käykää kurkkaamassa kehittämisyhtiöiden kotisivuilla, sinne tulee lisätietoa tarkoista kellonajoista ja sisällöstä, mutta 28. marraskuuta ja illalla ollaan taas linjoilla. Näin, tämä nyt tältä illalta täältä Pietarsaaren studiosta. Toivotan kaikille osallistujille oikein hyvää illan jatkoa ja toivottavasti nähdään meidän seuraavassa webinaarissa. Ja muistakaa, että meidät löytää aina. Meidän verkkosivuilta löytyy yhteystiedot. Olkaa yhteydessä. Autamme mielellämme. Kiitoksia kaikille. Kiitoksia. Hei.